Jeps. Joko pitää aloittaa. Testi pitäisi piirtää. Eli ideana ilmeisesti on piirrellä vihjeen mukaan ja chatti arvailee sitten, että mitä piirrellään. Haluaako sieltä tuottajatiskiltä joku ne kertoa vähän lisää? Joo, se on juurikin näin. Kuuluuhan. Se on juurikin näin, eli täältä tulee molemmille oma piirrettävä asia, eli Borbille ja Slotille. Ja aika lähtee aina käyntiin siinä, kun mä lähetän viestillä näille molemmille sen oman sanan. Ja sitten chatilla on tarkoitus arvata, että mitä tässä ollaan piirtämässä, mitä Slotti on piirtämässä, mitä Borb on piirtämässä. Ja jos arvataan oikein, niin aika pysähtyy siihen. Chatti kysyy, että onko sama vai eri sana, mutta taitaa olla eri sanat kummallekin. Kyllä, vielä sanon, että eri sana on molemmilla ja yritetään arvata sekä Slotin että Borbin omaa sanaa. Olisiko ne oikein menossa? Ei ole aikaa päin. Ei ole. Okei. Okay. No niin, onko piirteet palaa? No niin. Joo. N, Y, T, Sieltä tulee sitten kummallekin piirtäjälle termit sinne. Täällä arvaillaan norppaa ja traktoria, autoa, kuuttia, norpaktori, pullervo, kuutti, noni. Norppa Mobile. Näinkö loppuun asti vai? Borbi tai. Näinkö me loppuun asti vai? Lähetäänkö Sanna? Täällä on chatissa tullut Juseelta oikea Norppa Traktori. Oli tuo Borbin sana. Eikö se tullut jo aikaisemmin? Se oli Norppaktori ainakin tuli. Tarkkaa on. Joo, olen ananas laitto Norpaktori, mutta tarkka sana oli Norppatraktori. Kyllä. Ja. Mennäänkö sitten seuraava vai? No, arvatkaa paremmin. Eli Slotin kuva on. Norppakonna, läheltä liittuvaa. Tääkö mun vähän vilkaista itse? Kilpinorppa. Mikä on? Ollaan niin kuin hyvin lähellä. Siellä taisi Norppa tulla. Kilpikonna, kyllä. Varre VR laittaa sieltä mielestäni oikean vastauksen. Norppa Kilpikonna. No niin, kyllä. Roskit. Eikö mä tallentaa? Tänne voisi tallentaa ja laittaa eteenpäin. Joo, me voin lähettää sitten voittajalle. Voittajalle NFT sieltä lähettää. Joo, mä valmistelen täällä uusia sanoja. Mä voisin alustaa tämän kuvaa ennen kuin mä tiedän, mitä ollaan. Tämä on kyllä jo huijaus. On vähän. No niin, onko ajanotto valmis? Uudet sanat tulee NYT nyt. Okei. Rakentakin musiikkia tähän hommaan. Ikinä virran ilman, että on musiikki. No niin, katsotaan mitä sieltä tulee. Sipuli norppa. Teekkari norppa. Sipulointia taas. Sipulointi. Nyt on niinku... Sipuli kiirettä. Nyt haetaan vain oikeata muotoa oikeastaan. Nyt ollaan aivan lähellä. Joo, tässä on Borbin. Borbin. No niin, taas varrella, sipuloida ja dako
samaan aikaan. Eli Borbi sai siitä. Slotti tekee siellä selkeästi animaatiota. Meanwhile, kyllä. Teleportata. Nyt kun tiedettäisiin, mitä tuo slotin tikkuukko tässä tekee. No tuommoinen punainen lahti päässä. Out of bounds, kyllä. Sieltä se taitaa olla oikea vastaus. Ai ai, mä häviän. Alkaa helpompi sanoa. Tää backseatillä voi mainita myös, että slotilla on Wolfram Alpha tuolla päällä. Eli se laskee selkeästi ensin, että mitä hän piirtää. Kyllä. Tää on helpompia sanoja, otetaan väliin jotain. Pikkusen. Ei tarvi oikeesti. Ei, täällä on monen tasosta settiä. Otetaan tosta. Näin ja... Näin, sanat on valmiina. Ja NYT nyt. Jahas. Siellä Porp ilmeisesti speedrunasi niinku piirroksensakin heti. ES, energiajuomat, soutti. Anna, kyllä. Energiajuoma. Se tuli nopea sieltä. Oikein. Mä saan paljon sen haastan. Ja mitäs slotin kuvaa siellä? Mulla tuntuu, että Karjalan piirakki. Siellä on. Joo, kiitos. Sekin oli liian vaikea näköjään. Joo, liian vaikea. Nyt tällä tässä edelleen. Pitäisikö munkin alkaa värejä käyttää? Joo, siis, kyllä se niin nyt tässä vaiheessa taitaa olla 3-0, niin tuota... Nyt ei pidä aloittaa. No niin, katsotaan mä sen. Vaatimuksena en värit myös Porpin kuviin. Joo. Ei se haittaa, eikä voi. Ratkaa vaan mun kuva. Tulee parempi mieti. Kyllä, että ollaan. No päätä. Niin, sanat on täällä taas keitetty. Ja NYT nyt. Jahas. Pallo. Peach. Zelda, kultakutri, Barbie. Barbie tuli sieltä. Ai ai. Tää oli hankala. Soutsi ja Bear Hello laittoi samaan aikaan. Eli slotin kuva arvattiin, mut Borbi. Tää ei nyt halua. Tääkin En oo ihan varma, mä nyt ymmärrän. Oikeasta kirjoitusasusta, okay, mutta... Joo, niin. Mä tarvin selkeästi lisää pillata. Mutta... Ymmärrän, mitä tässä haetaan. Kyllä. Dark Souls, toi ilme on kyllä jo aika niinku kertova. Jos joku katsoi runeet. Voi sanoa, että polttaa. Joo, ja sieltä. Sieltä, Pullervon Exä. Kyllä, Pullervon Exästä oli kyllä se. Eli se oli tämä toinen Dark Souls-hahmoista nyt. Eilen illalla. Ho. Joo, jotka katsoivat runia, niin muistavat ehkä tämän virneeni sekä hahmon värityksen. Niin, oikea kirjoitusmuotohan oli Exae, mutta... Ai, kun niin se oli toi. No niin, mitäs me sitten laitetaan täältä? Otetaanpa tämmöstä. Sanat valmiit, ajanotto valmiina. NYT nyt. Ui. Ja chatti taas näköiselle tänne. Saksofonia tarjottu, vauhtijuoksua tarjottu. Vauhtijuoksu on slotin sana, se oli. Slotin sana meni oikein. Tuli vähän liian helppoja. Lahjoitus tarjottu siellä. Lahjoitus on aivan oikein. Nää tuli nopeaa, mutta tosi nopeaa molemmat. Alle puoleen minuuttia. Siis niinku, miksi ei käy näitä niinku viivaasti? Aika hirveä. Olisi vaan työpöydältä kopioinut tuo. Vahtiuks logo.
Kokille aika ruma. Opetelkaa piirtää vahti, jos vaikka on menossa. No niin, täällä on uudet sanat taas valmiina. Joo, koko. NYT, nyt. Mario. Mario tuli aika nopeasti kyllä. Sieltä. Sämähti. Sinne ei värejä edes tarvittu siihenkään. Putkimiestä ja Super Mariota myös tarjottu. Onko se slotti resetti? Aika, kun tässä sitä on. Hävitti jo, niin voitetaan niinku paremmalla kakulla. Tetristä tarjottu. Kubernetes. Aivan, nyt mä Neskasetti. Hoksaa tämän lähestymistavaan tässä taas. Kaijaani. Eastward. Miksi tämä nyt on? Ehkä tämä on. Tämä onkin. Tämä saattaa olla vähän hankala. Kato. Tässä saattaa hetki mennä. Tietäjät tietää. Katsomo. Ei ole katsomo. Tähän voi laittaa silleen niinku... Hyötä myöten. Mysteemi. Bingo. Ei ole ping. Level 1 jail. Tellus. Ei ole. En tullut mitään. Täältä kai ehkä näkyy jotain vähän semmoista. Voi heikkoa. Tänne Backseattaus. Siittas, ei puuhöylä. Puuhöylä, kyllä. Se on puuhöylä. Sehän se oli. Ei ollut puuhöylä. Ei ollut puuhöylä, eikö oli puuhöylä? Eikö oli puuhöylä. Joku selittää. Alkoi saatti selittää, että mitä niinku haittasi taustalla. No mä hain sitä, että ei ollut puuhöylä, että oli puuhöylä. Mä menisin alkaa... Tämä oli aika hyvin haettu, kyllä. Se oli kyllä sitä mielikuvitusta. Sille. Oli puuhöylä. Kerrankin oli oikeasti puuhöylä. Kyllä. Vaikka ei oikeastaan ollut puuhöylä, mutta oli puuhöylä. Siis sana oli puuhöylä. Sana oli puuhöylä. Toteutusta vasta pitäisikö jotain ekstra pisteitä jo antaa. Siis voittaa sille, että on parempi kakku. Joo, nimenomaan. No niin, täällä on taas uudet kaksi sanaa. N, Y, T, nyt. Jaha. Täällä on nyrkkiä tarjottu, merisiiltä, splättiä, pyramidia, tulee pyramidia, kisan, triforce, pyramidin huijaus tuli sieltä. Siellä toisi tulla oikea vastaus Brothaukselta. Kyllä. Mutta mikä on sitten tämä Borbin kuva? Hopeanuolta ehdotettu, pyörivä kettu, skippi, barrel roll, lentävä sirkkeli. Kyllä, lentävä sirkkeli. Hienoa. Joo. Ohjeista oli vielä se hopeanuolen. Joo, no ei tullut ihan. Kyllä toi on niinku, toi on just se. Just se. Mitä tapaa? Joo. Saataanpas lisää sanoja täältä. Saanko tässä voittaja mitään? Hyvä mieli. No, en tiedä jos on jo. On jo hyvä mieli. Niin. Siis joo, voittaja sanoo. Niin. Sanat on taas valmiina. N, Y, T, nyt. Thank you.
Linkin vene. Kertoo muupot. Peugeot 206 JPP. Sieltä tuli Peugeot 206. Kyllä. Se oli oikea vastaus, mutta en uskomatonta. On sieltä tullut myös äyskäri. Äyskyri, kyllä. Se oli Peugeot 206. Tässä on vähän tämmöinen tietäjät tietää. Mä en uskonut, niin mä en nyt tehtä aikaa, kun se lähti. Haluatko selittää, miksi tuo raketti on Peugeot 206? No, tässähän pitää tietää, että ne oli Vaalassa kehittämässä sitä Peugeot 206. Se Aava siinä Kajaanin matka aikana sitten sitä rakensi siellä ja se nähti aika pitkälti tältä. Joo. Kansi katsoa se Kajaanin päin runi. Oli ihan kiva Rausen kanssa, tai kun Samiin kanssa niitä miettiä. Eli nimenomaan tämä Eastward. Eli Kajaanin päin, joo. No niin, laitetaan vielä pari sanaa täältä. NYP nyt viivelle. Gamepadia, ohjainta, tapahtuma horisonttia, DualShockia, juna. Juna, kyllä. Se oli slotilla oli juna. Regla laitettu. Aihe. Mut Borbin sanamuoto vielä tuolla vähän hukassa. Kyllä. Oli vähän. Sori, tässä oli muuten pikaa. Lähellä pyöri. Nintendo, tattia. Nyt se on. Peliohjain. Sieltä tuli Sambula 9. Alkaa olla semmoinen tilanne, että tästä meikän listasta alkaa sanat loppu. Lahjoituksella vielä nopeasti. Niin. Paitti, on täällä vielä pari. Lahjoittakaapa vielä kans yhdet sanat sieltä. Niin, tiesit vähän, että vielä saa laittaa Norbleen rahaa. Kyllä, meillä lahjoituskanavat on auki edelleen. Yes, NYT nyt. Kissa, parta Jeesus, joulupukki. J-slottia on tarjottu. Ananasta slottia. Suomen ruotsalainen. Joo. Mitäs sillä toisella puolella? No niin. Laiskiainen on siellä. Niin siis siellä oli Borbin kuva ilmeisesti. Oli laiskiainen. Oulupukki. No niin, ei kukaan muu kato yöllä niitä runeja. Lentävä puu. Mikä on tässä? Puu kaatuu. Toisella ruudulla. Tässä. Tää on kyllä niinku... Aivan. Tässä tulee niinku eilinen runi ihan mieleen, kun tätä katsoo. Tuossa vain niin onnistui tästä niinku lentää tuon liikkeellä kertaa. Link, lonk. Puurakettia, lentopuuta, lunk. On link, lonk, lunk. Ananas etojäljillä. Hyppy. Puuskippi, länk. Länk, lönk, mänty, prosent. Kiertotie nyt alkaa vähän liippaa läheltä. Ateno, Willit. Oikotie, kyllä. Kyllä, ananat.
pääsi link-fiksaatiosta yli ja löysi jotain muitakin sanoja ja samaan tien oikein. Löysi oikotien onnen. Oikotien. Ready. Oliko ne siinä? Olisikohan ne ollut siinä? Mulla ei ainakaan... Ei yksi vielä. Vielä. Tai ratkaisu. Joo, joo. Tää on se ainoa, milloin väliä. Oikea ratkaisu. Mistä tää nyt joku oikein paha? Niin Borp, olisiko mittaa 10x10 pikseliä alueella? Okei. Okay. Noniin. Ootappa, mä teen uuden kannan. Pikseleillä. No, 10x10. Siis meillä on vaan siis 10x10 pikseliä nyt käytettävissä. Että... Koitapa keksiä. Miksi mä kirjoitan tänne? No, silloin ei ehkä kannata tuo kynään, kun olla kahden. Saatiin vielä pari sanaa tänne. Ei, joo. Nyt mun pitää vaihtaa kyllä softaa, jos mennään näin pieni. Ja se on. Olisiko 16x16 kuitenkin niin kuin ystävä? Voihan silti sopia. Joo, mutta siis niin kuin, kuitenkin niin kuin, kuka käyttää takin 10. Niinpä. Kahden potenssi. That's all. Onko ikinä tehnyt 10x10 tilejä? No en minä. Mä oon tehnyt 8x8. No se on ihan järkevää, joo. 10. Ollaanko valmiina? Joo. Jees. N, Y, T. No niin, sit pitää katsoa pikseleistä. Ei ole yhtä käyttäviä. Tarvittu norppaa, Marioa. Madeline, Pikmini, Celeste. Celeste, se on oikein. Siellä tuli Celeste oikein. Hyppyä, William 64 tarjot. Yhdessä yläviistoon. Tuplahyppy. No niin, oli hyppy. Yes. Kyllä siellä tuli tuplahyppy. Näkihän sen jo pikseleistä. Ottakaa yhdet eläimet. Elukoida vielä. Joo, yhdet eläimet. Vieläkö jatkuu 16? Joo, tää oli ihan hyvä. Tää oli mun mielestä paljon parempi, vaikka tärisen käsiä ihan. Mä oon ihan liikaa seinässä. Viiren vika. Nyt se oikeesti ratkaisi. Kunnes mä voit. Vähän tota. Se nyt on tosiaan mieleen. Nyt on oikeesti viimeistä. No niin. Eläimiä toivotte ja eläimiä myös saatte. N, Y, T, Y. Simbaa tarjottu norppaa mursua. Heppa, panda, Pikachu, hevonen tiikeri, poni, sorsa, ilves, vesinokkaeläin. Vesinokkaeläin tuli sieltä. Slotilla oli vesinokkaeläin siellä pyörässä. Vesikoiraa, pussihukka. Pussimäyrä. Kyllä, Pokejakilta siellä. Pokejaki oikein käpseillä pisti kerralla. Suoraan ensimmäinen viesti, mitä on chattiin laittanut vissiin koko päivänä ja tiesi. Oli varmaa tietoa. Oi kyllä. Ehkä sä voitit oikeesti. No, sovitaan nyt. Niin. GG. Pienet aplodit sinne ja norppapokit jättiin. Tässä vaiheessa voisin lukea lahjoituksen. Tänne on eri keepperi ja kaikki eet on tommosia kolmosia. Lahjoittanut 5€. Hyviä pelejä hyvällä asialla. Terveiset vielä Jokeelle. Oli hyvät selestet. Te Erika Alkiolta. 2.3. Kiitos lahjoituksesta. Kiitos. Kiitos. Kiitoksia, kiitos. Hyvää isänpäivää. Hyvää isänpäivää.